Onks tää päällä? Hei kaikki. Joo, tulkaa kaikki istumaan. Siellä on vielä paikkoja. Onks kaikki hyvin? Hyvä. Tervetuloa. Esitkö vielä paikkaasi elämässä? Huomisen päätökset tehdään tänään. Se, mihin sä käytät sun aikaa ja sun rahaa, se muovaa sun tulevaisuutta. Kukaan ei elä tätä elämää sun puolesta. Uskon Jeesuksen on elämän tärkein asia. Usko Jeesukseen on elämän tärkein asia. Miksi et sä panostaisi sun uskoos? Kun perehdyt Raamattuun ja uskon perusteisiin, niin silloin sä oikeasti panostat elämääsi. Isokirja mahdollistaa uskon panostamisen. Isokirja on paikka, joka mahdollistaa ainutlaatuisella tavalla uskoosi panostamisen. Isokirja is a place where you can, in a unique way, invest in your faith. Opiskelun ja kampuselämän avulla voit luoda itsellesi mielekästä tulevaisuutta. Sä opit näkee Jumalan ja Raamatun täysin uusin silmin. Valtavirta kulttuuriin. Valtavirta kulttuuriin. Valtavirta kulttuuriin. Okei. Opit myös suhtautumaan kriittisesti valtavirtakulttuurin oletuksiin siitä, mikä on hyvä elämä ja mikä on todella tavoittelemisen arvosta. Palvelun kautta sä voit löytää sun lahjat ja harjaantua niiden käytössä. Juurevaa, vahvaa ja paksua opetusta Raamatusta ja elämän tärkeimmistä asioista. Uusimpana linjana on tällainen puolen vuoden mittainen opetuslapseuskoulutus, eli tähän kuuluu sekä lähijaksoja että koti- ja ulkomaanmissioita. Tää uusi opetuslapseuskoulu luo aivan mahtavat puitteet ihmisenä ja uskovana kasvamiselle. Ja jos et ole huomannut, niin Isokirja kouluttaa myös pastoreita. Isokirja molds the future. If you are ready, take the shot. Isokirja muuvaa tulevaisuutta, jos sinä olet valmis panostamaan. Isokirjan paikka, joka mahdollistaa uskoon panostamisen. Isokirja on paikka, jossa sun on mahdollista panostaa sun uskoon. Isokirja on paikka, joka mahdollistaa uskoon panostamisen. Jos sä haluat panostaa sun tulevaisuuteen, niin mikset sä tulisi Isokirjaan? Mäkin on täällä. Kysy lisää Isokirja. Info.isokirja.